No niin, heippa kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Eli tällä kertaa on luvassa tällainen My Day. Tää on lauantailta ja heräsin tuolloin noin 8:30 maissa, mutta en heti noussut ylös, joten nousin vasta tuossa 9:00. Ja no ensimmäisenä mä vaihdoin vaatteet ja mä laitoin päälle ton mun uuden Hobby Horse Clothingin hupparin. Eli se on tuollainen verkkokauppa, josta löytyy erilaisia keppariaiheisia tuotteita, muun muassa vaatteita, puhelimenkuoria ja vähän kaikkea. Ja mulla on teillä alennuskoodi kyseiseen kauppaan, mutta siitä lisää vähän myöhemmin. Ja linkki tonne Hobby Horse Clothingin verkkokauppaan ja samaten toi koodi, niin ne löytyy myös tuolta descriptionista. Mutta tosiaan tuossa vaatteiden vaihtamisen jälkeen petasin sängyn, kun se oli hetken aikaa siinä tuulettunut. Ja sitten samaten avasin noin sälekaihtimet, jotta mun kasvi saa vähän valoa. Sitten tosta mä siirryin ton alahuoneen puolelle. Ja ihan ensiksi ei saa unohtaa vettä, eli otin vesipullon tohon. Sitten mä laitoin hiukset kiinni, että ne on mun tiellä kun mä ompelen. Ja sitten mä aloin ompelemaan noita hevosia. Mulla on tossa 4 tilaria ja 1 projektihevonen työn alla. Ja sitten tosiaan aloin ompelemaan noita. Mä oon noista ekan vaiheen mennyt, eli mä oon ommellut Kalonilasan koneella, niin nyt mä menin sitten noita päänmuotoja. Ja aloittelin tollasesta tummanruskeasta karvakangas varsatilarista. Sitten kun mä olin saanut käsinompeluvaiheen tuossa tummanruskeasta varsasta, niin mä ompelin tätä projektihevosta. Eli tää on tällaisesta punaisesta velboasta. Ja mä oikeastaan purin tän lähes kokonaan. Eli joudun vähän leikkailemaan paremmaksi noita päänmuotoja sun muita. Vartin yli 10, kun mä olin saanut ton tummanruskea ja punaisen hevosen käsinompeluvaiheen valmiiksi, niin mä siirryin tonne keittiöön koneen ääreen. Sitten mä tsekkasin YouTuben kommentit, vähän mun SSO-klubin Discordia, sitten koulun sähköpostin, kepparitilin sähköpostin. Sitten mä pelailin hetken Horsea, katoin blogien ja tilaussivujen kommentit sekä sitten virtuaalitallilla, vastailin niihin. Sitten AdSensestä kävin läpi muutamat mainokset. 10:30 maissa mä aloin pelailemaan vähän SSOta. Mä en hirveän kauan pelaillut, että mä tein vain tuolta uudelta alueelta päivän tehtävät. Sitten kun mä olin pelaillut hetken SSOta, niin mä söin broileririsottoa ja katoin samalla jotain videoita YouTubesta. Syömisen jälkeen sitten tiskasin nopeasti. Kuivasin astiat, laitoin paikoilleen tällaista. Ja tiskaamisen jälkeen mä vaihdoinkin jo vaatteet. Elikkä tuli tommonen extempore-lähtö äidin ja veljen kanssa. Päätettiin, että mennään vähän ajelemaan. Ja ihan ekana ne vei mut postiin, josta mä postitin yhden tilarin. Ja sen jälkeen kävin Motonetissä vaihtamassa yhden laturijohdon takuuseen. Sitten tosiaan lähdettiin tällaiselle pienelle roadtripille. Eli lähdettiin tästä Seinäjoelta Lapuan kautta tuonne Lappajärveä kohti. Pysäyttiin matkalla Lapuan Shellillä. Syötiin siellä vähän, otettiin matkaevästä juomista. Lappajärvellä käytiin tuolla kivitipussa. Eli siellä jäällä oli tänä vuonna Suomen suurin jääkaruselli. Ja sitten käytiin tuolla kivitipussa, oli tollanen mikään Lappajärven geopark. Niin siellä oli kaikenlaisia tollasia eri kiviä ja tyylimeteoriitin paloja, kuukiveä. Ja sitten siellä oli tollanen avaruusosio. Ja sitten aulassa oli kaikenlaisia tollasia simpukoita ja korukiviä tällaista. Ja sitten me vaan lähdettiin ajamaan takaisin Seinäjoelle päin. Ja tosiaan Seinäjoelle päästyämme käytiin vielä Hesburgerissa syömässä. Mä olin joskus ennen 5 kotona ja sen jälkeen kun mä olin vaihtanut farkut pois, niin jatkoin siinä 5 maissa noiden hevosten ompelua. Eli seuraavaksi mä teen käsinompeluvaiheen tollasesta varsatilarista, joka tulee peikestä karvakankaasta. Sitten kun mä sain tuosta peikestä varsatilarista tehtyä sen käsinompeluvaiheen, niin mä siirryin seuraavaan tilariin. Ja mulla on tässä erässä nyt 2 vaaleanruskeasta velboista olevaa tilaria. Ja näissä molemmissa on nyt erisävyinen toi kangas. Eli tää on tää niin sanotusti lämpimämmän sävyinen, mitä mä nyt tässä ompelin. Sitten viimeisenä heppana mulla oli toi toinen vaalean ruskea tilari. Eli tääkin on tosiaan velpoista ja tää on tollanen vähän niin kuin tummempi, enemmän hiekan värinen verrattuna sitten tuohon mitä mä äsken ompelin.
Kun mä olin saanut noista lopuistakin hevosista ton käsinompeluvaiheen tehtyä, niin mä siirryin taas koneelle. Pidin pienen tauon ompelusta. Ja koneella mä editoin yhtä videota, eli toi martingaalitutoriaali. Mulla olisi tarkoituksena kuitenkin julkaista tää My Day todennäköisesti ennen martingaalitutoa, joten näette sen sitten vasta vähän myöhemmin. Kun mä olin hetken aikaa editoinut videota, niin mä aloin julkaisen kuvia Instagramiin, eli ensin mä julkaisin tonne mun Star Stable Online, eli SSO-käyttäjälle. Mä teen tonne noita heppa-esittelyjä tällä hetkellä, niin julkaisin ensin tosta Irlanninkopista Wolfmanesta. Ja sen jälkeen vielä tosta yhdestä ruskeasta andalusialaisesta Raspberry Rambler nimeltään. Ja ihan viimeisenä mä julkaisin sitten mun keppiöväs Instagramiin, eli julkaisin sinne kans kuvan. Ja toi mun SSO Instagram tosiaan löytyy nimellä Beatrice Skyroad. Keppari Insta sitten löytyy nimellä Share Hobby Horses. Puoli seiskalta mä sitten taas pelailin vähän Star Stablea, eli tällä kertaa treenailin. Sitten tosiaan tähän väliin mä näytän teille näitä Hobby Horse Clothing tuotteita, mitä mä oon hommannut. Eli mulla on sieltä nyt 2 tuotetta, tollanen huppari. Ja tää on tällainen Crosset Hobby Horse Hoodie, eli tosta kapuolella on 2 kepparia tolleen ristissä. Sitten toi toinen, eli se on tollanen vaaleanharmaa. Siinä lukee Eat, Sleep, Ride, Repeat ja sit siinä on tollanen kepparin siluetti etupuolella. Eli Hobby Horse Clothing kaupastahan löytyy aika lailla kaikenlaisia tuotteita liittyen aiheeseen keppihevoset. Eli sieltä löytyy ihan mukeja, puhelimenkuoria, vilttejä, teepaitoja ja huppareita. Ja niillä on tosi monia eri kuoseja esimerkiksi vaatteisiin, mistä voi valita. Ja värivaihtoehtoja kans löytyy. Samaten niillä on sitten ihan lasten kokoja kuin myös aikuisten kokoja. Joten jos yhtään kiinnostaa keppariaiheiset tuotteet, niin ehdottomasti kannattaa tuolla käydä katsomassa. Ja linkki tonne verkkokauppaan tosiaan löytyy tuolta descriptionista. Ja samaten löytyy myös tämä koodi, mistä mä puhuin. Eli mulla on teille 10% alennuskoodi. Ja sitä voi hyödyntää mihin tahansa kaupan tuotteista. Ja koodi on tosiaan isolla kirjoitettu Shiaro10. Eli maksuvaiheessa kun sen syöttää sinne, niin saatte 10% alennuksen. Ja mulla tosiaan jatkuu vielä yhteistyö Hobby Horse Clothingin kanssa. Mutta kiitän jo nyt heitä yhteistyöstä. Eli mä tuun pitään arvonnan, jossa tämä kyseinen teepaita on sitten palkintona. Ja toteutan tosiaan Hobby Horse Clothingin kanssa yhteistyössä tästä sitten vielä arvonnan myöhemmin. Mutta siitä sitten lisätietoa, kun on sen aika. 7 mä jatkoin sitten noiden keppiosten tekemisen parissa. Eli menin tosiaan kaikista ton kaulan etuosan myös koneella. Aloittelin tossa tumman ruskeasta, ton punaisen projektihevosen ja sitten ton toisen vaaleanruskeen tilarin kaulan etuosan. Mä olin mennyt jo aikaisemmin, eli samalla kun mä tein sen yläosan, koska niillä tuli keskipala justiin useammasta palasta, niin sain tehtyä ne samalla. Mutta tosiaan toi tummanruskea ja sitten toi toinen vaaleanruskea velpoahevonen ja sitten samaten se peike karvahevonen, niin niistä mä menin tuon loppukaulan nyt koneella. Olisiko ollut joskus 8 maissa, kun mä sain noin viimeisetkin hevoset ommeltua ihan loppuun, niin mä siirryin täyttämään noita. Eli ihan ensimmäisenä mä käänsin kaikki nuo hevoset oikeinpäin ja laitoin sitten niille suuhun nuppineulat, jotta se suu pysyy täyttäessä kiinni. Ja sitten mä ensimmäisenä aloitin täyttämään tummempaa vaaleanharmaata velpoatilaria. Täytin sen tossa. Seuraavana mä täytin ton punaisen projektihevosen ja mä kuvasin siitä tutoriaalin, eli miten täytetään keppihevonen, niin en sitä tässä videolla sen enempää näyttänyt. Ja toikin tutoriaali on tulossa sitten tässä myöhemmin keväällä. Sitten kun mä olin saanut ton punaisen hepan täytettyä ja tosiaan kuvattua siitä sen tutoriaalivideon, niin seuraavana täytin ton tummanruskeen varsan. Tummanruskeen varsan jälkeen oli sitten toi peikestä karukangas tehty varsa. Ja viimeiseksi jäi sitten toi toinen vaaleanruskea velboatilari. Siinä vaiheessa, kun mä olin saanut noin kaikki hevoset sitten täytettyä, niin kello oli jo jotain yli 9.
Niin mä olin aika väsynyt, joten mä menin sitten nukkumaan siinä, kun sain iltatoimet tehtyä. Mut joo, tällainen ehkä vähän nopeampi tempoisempi My Day tällä kertaa. Ja ei mulla sitten muuta kuin että kiitos katsomisesta ja ensi kertaan. Moikka!